Tää on hevosten herkkuruokaa. Se on kauraa. Tekin saatatte syödä. Kuinka moni syö kaurapuuroa aamulla? Oo. Hevonen ei syö sitä puurona välttämättä, mutta se syö tämmöisenä kokonaisena. Silloin se on paras hevoselle. Sekin haisee pahalle. Mitä mulla on sulle? Aista, Aleksia, sinä teillä on. Onko iso? Noin, alkaako se täyttymään se kottikärki? Alkaa